Heipä hei. Se on Nallemies täällä. Joo, nyt on ollut tosi kiire. En oo kerennyt tekee videoa pitkää aikaa. Ja se johtuu oikeastaan siitä, että alkoi tommonen valtava ruljanssi. Ja sitten siitä lähti sellainen dominoefekti, kun Trump julkaisi minun julkaiseman biisin tuolla noin oman semmoisen videonsa taustalla. Ja mä ajattelin, että mä käyn nyt vähän tätä läpi, koska tää on vähän tällainen, että tässä tämä tilanne niinku edelleen jatkuu, mutta se rupeaa niinku silleen tasoittuu. Ja se oikeastaan tasoittuu sen takia, että päästään noiden välivaalien, kun Amerikassa on välivaalit, niiden yli, kun päästään, niin sitten mä luulen, että tämä homma helpottuu hieman. Mut käydään nyt vähän läpi tätä. Mä oikein kirjoitin tuohon paperille näitä päivämääriä, koska näitä on hyvin tärkeä katsoa, että mitä on tapahtunut milloinkin, että saa sellaisen kuvan tästä asiasta. Ja mähän siis lähdin heinäkuun puolessa välissä lataamaan Silver Cloud 6-levyä, seiskaa, Silver Cloud 7-levyä. Sen kutosen mä tein jo silloin vuoden alussa, laitin sen, ja siinä ei ollut mitään ongelmaa. Mut 7, kun mä laitin sinne heinäkuun puolessa välissä, niin silloin siinä rupesi olemaan vähän niin kuin ongelmia. Ja mä ihmettelin sitä ensin, että miten tämä nyt voi mennä tällä lailla. Ja nyt täytyy sitten ymmärtää, että nämä Silver Cloud-tyyppiset biisit, niin ne on tällaisia royalty free sivustoilta hankittuja sampleja, ja niihin sitten lisätään jotain omaa tai mitä nyt sitten ikinä keksii siihen niin laittaa. Sitten se on aina siitäkin kiinni, että mitä sä niin kuin noukit sieltä, että siellä on hyvin lyhkäisiä pätkiä, ja sitten jos niitä on paljon, niin sitten sä voit niin kuin tehdä sellaisen biisin, että siinä on vaikka 3 lyhkäistä pätkää ja ne tekee sitten niin kuin isomman biisin. Ja sitten sä voit laittaa jotain taustalle sinne tai jotain efektejä tai mitä ikinä sä haluut, niin sä voit tehdä sellaisen. Ja tämä Royalty Free-sivusto, mistä näitä sampleja saa, niin sinne täytyy maksaa, eli täytyy ostaa sinne lisenssi. Ja ilman lisenssiä sä et saa sieltä mitään. Mutta kun sä ostat sen lisenssin, niin sulla on oikeus ottaa sieltä mitä sä haluut. Ja mulla on unlimited lisenssi. Eli mä saan ottaa niin paljon vuodessa sieltä ihan koska tahansa, kun mä itse haluan. Eli jos mä haluan tehdä vaikka yhden biisin viikossa, niin mä voin ottaa sieltä jotain sellaista, mitä mä nyt sitten haluan, jos mä löydän sieltä jotain, niin mä voin niistä koostaa sitten sellaisen oman biisin siitä sitten. Ja joskus sitten on sellaisia biisejä, että sitten kun mä keksin, että joku tietty nimi, sitten mä haen jonkun sellaisen biisin, joka on esimerkiksi toiveikas. Että se antaa niinku toivoa. Ja
tämä VVG1 VGA, eli se tarkoittaa tämä where we go one, where we go all. Niin tämä biisi on hankittu sellainen, että se kuulostaa se pätkä, minkä mä sieltä olen löytänyt, niin sellaiselta, että se on toiveikas. Koska mä halusin siitä biisistä toiveikkaan. No sehän nyt sitten on tämän de Crommertin tekemä biisi. Mutta kun hän on myynyt sen sinne royalty free -palveluun, niin hän ei omista sen royalty free -palvelun palvelussa olevan biisin masteria enää, vaan se kuka ostaa sen lisenssin ja ottaa sen sieltä, niin sillä on siihen biisiin masteroikeudet sen jälkeen. Ja näin se menee täällä Suomessa. Ja mä en tiedä sitten, että miten se Yhdysvalloissa menee, mutta käydään nyt näitä päivämääriä läpi, koska nämä on aika mielenkiintoisia. Elokuun 9. päivä, niin Trumpi julkaisee sellaisen filmin, missä siis tämä minun VVG1 VGA-biisi on taustalla. Samana päivänä Record Union heittää kaikki mun biisit ulos. Sattumaako? Ei. Mä luulen, että tässä on tapahtunut nyt sellainen homma, että koska eihän ne tuolla Trumpin jutuissa, niin eihän ne sitä videota ole saanut hetkessä tehtyä. Niin siellä on aina niitä demokraattisyväkurkkuja, jotka sitten tietää vähän niin kuin etukäteen, että nyt se tekee tuommoista noin, ja se otti tuollaisen Richard Feelgoodin biisin, ja sitten ne on etukäteen jo katsellut sen, ja sitten sieltä tuli niin kuin saman tien meikäläiselle niin kuin tällainen kosto. Mutta niitä kostoja tuli sitten myöhemminkin. Eli sitten tuli sellainen, kun 38. eli sen kuun lopussa, niin Silver Cloud 7 heitettiin ulos. Ja syyksi paljastui sitten tällainen, kun Michael Leona, niin että hän oli siitä tehnyt sitten tällaisen valituksen. Ja tämähän nyt kävi sitten, että tämä Vikliona, niin sekin oli myynyt sinne royalty free -palveluun sen biisin. Ja ei hänelläkään siihen mitään oikeuksia enää olisi ollut. Eli tämä on ihan tällaista niin kuin demokraattipellejen ajojohtia. Mitä ne tekee siellä Amerikassa? Siellä on hyvin kaksinaismoralistinen systeemi tässä. Ja sitten se mua vituttaa suoraan sanottuna, että ne kertoo, että mä olen mukaan varastanut jotain. En mä ole mitään varastanut. Mä olen käyttänyt royalty free -palveluja. Niin. Joihin he on itse myynyt. Eli he on itse saanut rahaa siitä, kun he on myynyt ne biisit sinne royalty free -palveluun. He on täysin 100-prosenttisesti tajunneet sen, että kun he myyvät sen sinne, niin joku ottaa sen sieltä. Ja sitten he rupeaa vittuulemaan ja valittaa siitä, kun joku käyttää sitten ja se onkin jossain vastapuolen edustajan niin sanotusti käytössä. Ei. No, sitten
21. päivä 9. niin Silver Cloud 5 otetaan ulos. Eli silloin niin kuin tämä Silver Cloud 5 tulee niin kuin tällainen ilmoitus, jonka on joku tehnyt. Mä en muista, se oli joku nainen, mikä sen oli tehnyt. Ja sittenhän niillä on 2 viikkoa aikaa ilmoittaa siinä kohtaa, kun ne tekee tämän DMAC-ilmoituksen, että mikä on niiden vaatimus. No tähän ei ilmestynyt yhtään sellaista, joka olisi ilmoittanut vaatimuksia. Sen jälkeen, kun mä olin siinä yhteydessä ilmoittanut, että minulla on lisenssi ja minulla on oikeus käyttää näitä royalty free -palveluja, ei tullut vaatimuksia. Joten 11. päivä 10. niin Silver Cloud 5 ilmoitetaan lakiasiain pääjehu Angela ilmoittaa minulle, että siihen ei ole tullut mitään ilmoituksia, eli se levy laitetaan takaisin. Eli se laitetaan liveksi takaisin. Ja sehän on nyt periaatteessa kaikissa muissa platformeissa jo näkyvissä, mutta ei Spotifyssa. Ei Spotifyssa. Ja mä luulen, että Spotify on nyt se, joka tässä niin kuin on se roistosysteemi, koska Spotifyn kanssa mulla on ennenkin ollut ongelmia, niin ne pelaa nyt sellaista tosi törkeätä peliä, että ne pitää tämän Silver Cloud 5 pois markkinoilta sen takia, että on ne välivaalit USA:ssa. Niin. Ja ilmeisesti se sitten siinä vaiheessa, kun välivaalit on pidetty, niin sitten sen jälkeen todennäköisesti tämä tilanne laukeaa silleen, että sitten varmaankin toi Silver Cloud 5 tulee sinne Spotifyhin näkyväksi takaisin. Joo. Mutta mä en ymmärrä tätä, kun mä tein nyt ihan piruttaan, sit sai idean, niin mä tein tuosta VVG1 VGA-biisistä semmoisen Megamix-versio, mikä on nyt näkyvillä Spotifyssa. Ja se on nyt enemmän sämplätty sitten se biisi, eli tämä The Crommert ei voi enää senkään vertaa vittuulla siitä, että se olisi mukaan ihan täsmälleen samanlainen biisi. Se ei nyt enää sitten ole ollenkaan täsmällisesti samanlainen biisi. Se on miksattu erilaiseksi. Kyllä sieltä löytää tietenkin sitä samanlaisuuttakin, mutta samalla kun kuuntelee, niin huomaa kyllä, että se on eri biisi. Joten ei voi crommertti enää siinä kohtaa tehdä. Tai jos valehtelee edelleen lehdistölle, niin jää ainakin kiinni siinä mielessä, että lehdistön on helpompi kysyä sitten, että onko tämä nyt todellakin samanlainen biisi kuin sä oot tehnyt. Joo. No. Joo. No sen voin sanoa tästä näin, että musta oli erittäin hienoa, että presidentti Trump otti mun biisin. Ei siis Greg Crommertin biisiä, vaan minun biisin, koska tämä VVG1VGA, niin se on minun biisi. Ja minulla on siihen oikeus, koska minä olen ostanut lisenssin. Huomakkaa tämä asia. Niin. Ja se on Suomen teostoon laitettu se biisi minun nimellä. Ei De Crommertin nimellä. Niin. Ja jos tästä tulee lakioikeustaistelu, niin siinä vaiheessa tulee erittäin selvästi sanomaan tämän De Crommertille, että
minulla on maksettu lisenssi, mitä vittua sinä olet mennyt myymään sen, jos et halua sitä kenellekään muulle. Muun tekevän sitä biisiä yhtään millään tavalla. Et niin kuin mitä helvetin järkeä on sitten ruveta jälkeenpäin vittuulemaan ja vinkumaan saatana siitä, että on itse myynyt ne royalty free palvelu. Kyllähän nyt perkele pitäisi ymmärtää se, että jos sä myyt sinne, niin joku sen ottaa sieltä ja tekee siitä jotain ja sitten todennäköisesti sä et tykkää siitä versiosta. Niin, pitäkää tunkki ne saatana kyrvät. Joo, no, täytyy kuitenkin muistaa, että luultavasti 2 vuoden päästä, kun pidetään presidentinvaalit, niin Trumpi on siellä mukana. Minä ainakin toivon. Hyvä Trumpi, way to go, Trump. Yes. Niin, sanotaan tähän loppuun vielä englanniksi, että the crommert is liar. I have license to use this music. I don't steal anything. Niin, eli sanokaa se. Say this to the crommert. Joo. No, eiköhän tää nyt mua jännittää vähän sitten sitä, että miten tässä jatkossa, koska tästähän tuli valtava suosio meikäläisen biiseille. Niitä kuunneltiin valtavasti. Valtavasti entiseen nähden. Ja se oli varmaan yksi semmoinen Spotifyn taktiikka, että ne repisi ne biisi, tai ne levyt, albumit pois sieltä markkinoilta, jotta se hyvä pössis, mikä oli alkanut meikäläisen biisien ympärillä, niin se saatiin loppumaan. Kun tarpeeksi paljon heitettiin niin kuin pihalle biisejä, niin ei ollut sitten mitään kuunnella. Ei, niin saatiin ne striimimäärät sitten laskettua. Aika halpamaista touhua täytyy sanoa kyllä Spotifyn puolelta. Mä oon tehnyt hirveän työn ja edelleen se jatkuu, koska on ainakin 4 tai 5 biisiä, mitä täytyy ladata edelleen, niin tai siis albumia, mitä täytyy ladata, niin siinä on aikamoinen homma, mutta kyllä mä sen varmaan tämän vuoden puolella saan tehtyä sen urakan loppuun asti, ja sit mä voin tehdä taas näitä filmejä vähän enemmän sitten sen jälkeen. Joo, mutta kiitos kun katsoitte tänne ja oikaskaa tämä asia, jos pystytte. Joo. Peukuttakaa minua, tätä levyä tai tätä filmiä ja tilatkaa kanava. Ja katsotaan sitten ensi kerralla mitä silloin on mielen päällä. Nyt Nallemies sanoo, että heippa hei!